Ei, kun sit sanoit, että...
Vaadella! Halutaan.
Se vaatii sen linkkipari, joka antaa sun tehdä sen, antaa sen kekeisen tilan, että pystyy tehdä tämän tuoksen. Tiina! Sarat kokeile Tiina! Selli lähemmäs! Selli lähemmäs! Hyvä Tiina! Hyvä Emmaa! Arava pallo! Ei vastaa tohon! Viis, kanssa, pari, kiinni, maa! Kätäs!
Eli tätä työtä tänä sieltä pois! Niin, mutta näin. Okei, surru! Varela. Hyvin.
Kuulemme, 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 kuulemme
Elli Veskari kiinni! Jarella puhu! Milla kakkone! Milla kakkone! Hyvä Saara! Hyvä Saara! Taanela! Taitseja, taitseja!
Thank you.
Miika tulee! Gracias.